We zijn hier in Varkaus, een plaats in het midden van Finland. En het is kerst. Nou staat Finland juist bekend om de grootsheid waarmee ze kerst vieren. Met een kerstman en een kerstham en een kerstsauna en noem maar op. En toch staan we hier op een kerkhof. Want ook hier zien we een hele belangrijke Finse traditie. Namelijk het aansteken van kaarsjes op graven van overleden familieleden. Je plaatst een kaarsje op het graf van je oom en je opa en je tante. En zo ga je de hele begraafplaats langs. Ik vind het een heel interessant ritueel, want wat gebeurt hier nou eigenlijk? Is dit gewoon een traditie, zoals ook het optuigen van de kerstboom een traditie is? Gaat het om de betovering van al die kaarsjes op het kerkhof? Of wat is hier nou eigenlijk aan de hand? En de vraag die ik hoop te onderzoeken is dit misschien ook ergens een religieus ritueel? In een verder zo seculier land? Gaat het hier ook misschien om de band van de levenden met de doden? The tradition has been going on for ages, but it was the wartime when it expanded to the whole country. During wartime, the dead people from the war came home and people started lighting candles to their graves. But it has we do it to all graves nowadays. And also in every graveyard there is this place where you can light a candle for a person whose grave is somewhere else. Also in our graveyards here in Varkaus, because congregation is the one who keeps them going on, we light hundreds and hundreds of candles when people have ordered us to put candles because they cannot come for Christmas for their graves of their beloved ones. Okay, so people who cannot come to Varkaus where their loved ones are buried, Yes. they ask you to light candles on their graves? Yes. Tuolla toisella puolella. Isä. Siinä se on tuolla. Niin, onko ne samaa? Joo. Sen ekinhan voit pitää ostaa tuolla niin kannelle, niin kuin siellä ei ole. Joo. Kaksi saa kolmella. Tuonne viiän yksi pien hautakynttilä ja se lasikynttilä. Joo. Sytytte ekinhaavalle se. Ihan pienestä pitäen, kato kun niin joukko haudottiin tähän ihan siitä asti. Niin, ihan isä ja äiti mukana. Siitä asti niin kuin, se on niin kuin perinne. Joo. Kävittekö te aiemmin niin kuin isovanhempia jossain muualla? No sitten, milloin oltiin Hynnylämäellä, niin äitin kotona, niin silloin käytiin siellä. Sinne konttilalle, kato Heinäveen hautuun.
jos oltiin joululla, niin ainahan käytiin tänne joukkohaudalle ennen lähtiessä. What do you remember from the very first time you went to light candles on the grave? No ei muista sen, että kato, talvi oli hanke, niin ukko aina kantoi tai sitten potkurilla tultiin. Se on vaan niinku perinne ollut tää kynttiläsytys, siis joka Why is it important to you to light the candles? no, se on edes kerran vuoteen muista. Ja se käy vähän myötä niinku kesällä aina kukkiattomassa, mutta se on niinku vanha perinne ihan. Tässä on kuitenkin minun oma virtani. Tästä peitti tää lukko. Niin Ja tää pannavarasto. Minä uskon, että se niinku kiertää sukupolvelta sukupolvelle, ketkä on niinku sillä paikkakunnalla, ei ollut mahdollisuus tehdä sitä. Tässä on Tuulan isä ja äiti ja sitten Tuulan isän äiti ja isä. Tässä on sitten Tuulan kaksosveli. Tuossa on kato Asiakaisen sulo. Kato se eli yli 100 vuotta. Kato. 1913 ja kato. On joo, kyllä. Niin. Asiakaisen jupasta. Nyt mennään minun isä ja äiti ja sitten minun veljen ja sitten viedään sinne Ulla-haudassa. Täällä on sitten porukkaa siihen sauvarautaan. Joo, niin kyllä. Hyvää joulua! Sulla on nyt Would you say it's a religious ritual? Kyllä, joo. Kyllä. No ei minä tikku, ei mulla ole niinku kukaan sitä sen enempää opettanut, mutta se on vaan niinku kulkenut kai sukupolvelta. Uskoisin näin. Ei, mutta siitä, että uskonnollisuus, että onko pystytkö sitä selittää, että minkä takia se tuntuu niin? No se on lähinnä muistaminen. Joo, hyvä, kiva. Heippa hei. Joka päivä, totta kai. Joo, selvä. Hyvä. No niin. Joo, moi Would you say moi. that you are religious? Kyllä, nyt määrättyyn pisteeseen asti. Tässä on kato se Ulla. Tää on siskoshauta, Ulla-hauta. Tämä on Ulla-hauta. No äiti siskohauta ja siinä on myös äitin pikkusisko, joka kuoli silloin. Äiti syy. You are maybe as a kid you are very excited about presents, but here you kind of calm down a bit and then you get to maybe hear stories about the old relatives which you haven't seen and things like that. So you learn about your family also a bit. Silloin kun tässä oli vaan se pikkukivi oli, kun siinä oli vaan se siskohauta. It's a nice and calming moment, and I do usually think about, you kind of automatically think about the moments that you have had with your grandparents, and you think about the people. It's for you
a ritual that is about memories. Yeah, I think so. Yeah, it's a ritual about remembering the loved ones, the people that have passed away. Jouko oli kanssa aika pieni, eikö se ollut? When you light the candle, is there some part of you which still at that moment then feels a relationship with the person who died as where they could be now? That I don't know, but I do really feel connected to people then. Maybe at least in my memories, it's kind of I do remember that. Hyvät Ja hyvät joulut. It is kind of a nice way to think of your family history and also to share who are these people because for example my grandparents of my mother I haven't ever met, but while visiting here, or her sister who was died in childbirth, but I know that she exists by visiting her grave. And why is it important to know those things? Well, that I don't know, but it is part of their history. So it's part of also my history. Part of who you are. Yeah, I think so. Kato, ukko on syntynyt 20 ja äiti 90. Niin, se Niin. vanhempi on. Niin. Esimerkiksi kato, eihän minä kato pystynyt äitiä katsomaan eikä issiä arkussa. Se on niinku... Would you now say that it's a religious practice or a secular practice? I think it's kind of both. Also part of the culture in Finland, but also it's kind of a religious, but I don't know. What do you mean when you say that it's part of the culture? Because everybody do it. It's not like if you are like, you don't like religion at all, you all go and light the candles. It's a national tradition. Yeah, Oh. I would say that. Maybe someone could do it just for culture, like tradition, but I think most people do it because they want to like practice their spirituality or something. Do you think it also is something they do to kind of continue the bond they have with the loved ones? Perhaps, I think so. I think it's something to do with the memory. It's a special time to remember and think about your loved one. I think that there is this, because it's the candle and we do it when it's dark, it's something to do with hope. Maybe someday we'll meet, but it's not like institutional religion, but it's like everyone's. Everyone's religion. Yes, or something like I don't know. Religion is maybe too big word, but maybe a spiritual thing for people. Everybody puts the candles to the graves, and it looks like really spectacular. It's very pretty, and when you see all the candles at the same time burning, then you like feel that there is something here, like something, I don't know, sacred.